Mikä oli hienoin muisto työuralta? Hienoin? Nyt sun täytyy määrittää, mitä tarkoitat hienoon. Ehkä se tästä parasta mieleen painuvaa. Niin, just se. Semmoinen kaikista paras onnistumisen hetki. Mä kerron yhden tarinan. Ihan tosi tarinan. Se ei ole parasta, mutta se on hyvä kuulla. Niin kuin minä sanoin, niin minä olin insinöörin tämmöinen kauppamies lainausmerkissä. Ja meillä oli yksi projekti Venäjällä, joka oli suuri selluloidostehdas, joka piti rakentamaan Siberiaan. Se oli suunnitteilla ja meillä oli tarjota meidän firmalla, missä minä palvelin, niin oli tarjolla aivan uutta tekniikkaa selluloosan kuivamiseen. Ja järjestin, olin silloin firman johdossa, järjestin tuolla Leningradissa, oliko se Leningrad siihen aikaan vai Pietari kuitenkin, niin siellä kauppakamarilla, suomalais-venäläisellä kauppakamarilla tämmöisen symposion päivän, siellä oli parikymmentä, ehkä 25 venäläistä insinööriä kuuntelemassa, mitä uutta tekniikkaa meillä oli tarjota. Ja päivä päättyi hyvin ja kaikki näytti siltä, että hän palautaa vielä, kun heidän suunnitelmansa etenevät. Sitten sinne ajattelimme, että yleensä tarjosimme heille lounaan kaiken isolla joukolla, mutta sitten sinne ajattelin, että kyllä se olisi mukava ehkä valikoida joku niiden johtajia ja semmoinen iltapala ennen kuin lähtevät kotiin, niin tarjoilla siellä kauppakamarilla ja näin me teemme. Ja me söimme iltapalan ja kaikki ne venäläiset sinne tykötarpeineen. Oletko se ollut Venäjällä? Olen ollut Pietariukseni. No niin, tiedät mitä ne tykötarpeet on. Joo, ja sitten tuli ilta meni pitkälle ja vieras sitten kiristi lasia ja sanoi, että hän taitaa olla vanhin tässä joukossa, että hän niin kuin ymmärsi, että hän aikoo kiittää päivän antimesta. Ja että minuun meni niin sanottu pikkuinen piru. Ja että no kuinka vanha Gaspodin insinööri nyt sitten on, se venäläinen. Hän on syntynyt 20, hän kysyi, joo, 24 niin se oli. Ja sitten hän vuorostaan kysyi minulta, että kuinka vanha Gaspodin insinööri minä sitten olen. Minä olen syntynyt 22. Tehän olette sitten ollut sodassa mukana. Kyllä minä olen ollut sodassa mukana. No missä te olette olleet sodassa mukana? Minä olen ollut niin sanotussa kolmen kannatsen koukkaaja divisioonassa, joka on ollut Karjalan kannassa, Maaselleen kannassa, Aunuksen kannassa. Jaha, ja missä päin te siellä Aunuksen kannaksella sitten olitte? No Syvärille. No missä päin Syvärille? No siellä aika lähellä Laatokan rantaa. No missä päin siellä lähellä Laatokan rantaa? Kuuttilahdessa. No missä päin Kuuttilahte? Näin keskustelu tulkin välityksen jatkui. No siinä minä olin tulenjohtaja ja mun siinä on pikkuinen hiekkasaari ja mulla oli tulenjohtopaikka siinä joessa olevassa saarella. Sitten tuli hetken hiljaisuus. Tietääkö insinööri? Minä. Missä hän oli silleen aikaan? Ja ei harvemmainta aavistusta. Minä olin siellä toisella puolella, juuri vastapäätä sitä saarta. Mä herranen aika, että no, kuinka tässä nyt näin sitten? No, niin, minä olin tykistössä. Oh, minä olin konekiveriampuja. Eli sitten mä totesin, että jaha, se on käynyt sillä tavalla, että minä ammuin 122-milliselle ja Gaspodin ampui sitten konekiverille, mitä se on,
12, eikö mitä se nyt on? 7,62. Mitä? 7,62. No niin, semmoisia toisiamme. Joo. Ja se oli hänestä aivan ihan, miten nyt sanoa? Oli ihan erikoista. Niin, erikoista. Ja sitten hän nosti Stormen pystyyn karppu niin, että sitten nyt tarvittaisi vähän apua tuolta keittiöstä. Onko se mahdollista vielä? Kyllä se on. Raso, tämä keittiö, henkilökunta tuli ja teki uuden kierroksen ja sitten hän nousi uudelleen ylös ja astui, ne oli istui menee vastakkain niin kuin Venäjällä siellä neuvottelun tapana ja hän tuli tuolta puolen pöytään ja minä tulin täältä puolen pöytään ja minulla oli sitten lasit kädessä ja sitten mä huomasin, kun häneltä kyynelet juoksi kuulkaa hänen kasvonansa. Hän oli niin liikuttunut siitä tilanteessa, että he kaksi vihollista tapaavat tämmöisessä pöydässä. Se olikin erikoista. Niin. Olihan se. Oli sattuma, oli tämmöinen. Ja mitä sitten? Se on itteni venäläisen tapaa. No, teille ei tarvitse sitä kertoa, mitä se, kun malja on kädessä, niin mitä venäläisen tapaan tehdä. Ja sitten me syleilimme toisiamme. Ja se loppui sitten tämä siihen, että hän venäläisen hyvään tapaan hän antoi oikein märän purun minun kummallekin paskelleni. Ja niin me erosimme ystäville. Ja opetus on tämä. Mielenkiintoinen. Opetus on tämä. Säilytä tuo. Opetus on tämä, että me voimme olla vihollisia, kun käsketään. Systeemi on semmoinen. Mutta kun me olemme ihmisiä, tavallisia ihmisiä, niin me olemme ystäviä. Siitä huolimatta, että me olemme olleet, mitä siitä nyt oli 15 vuotta sitten suunnilleen, siitä kun me olimme vihollisia. Se on minusta semmoinen opetus, että ihmisinä me olemme ihmisiä ja ystäviä, mutta systeemit voivat olla sellaisia, että meidät pakotetaan tekemään sitä ja tätä, joka ei ole ystävällistä kansakymmistä. Joo, siinä sitten valitettavasti kävi vaan niin, että siellä joku korkeampi herra veti henkselit päälle tälle projektille ja siitä ei syntynyt yhtään mitään, että me jo vähän tunsimme niin kuin vähän setelit tuoksua tuolla sormien välissä. Näin siinä käy. Mutta tämä on opettavasta siitä, muistakaa. Ihmisenä me olemme ystäviä, tai voimme olla ystäviä, mutta niin kuin nyt tämän päivän uutiset kertoo, niin kun on sellaiset käskin antajat, jotka haluavat jotain muuta, niin silloin me olemme vihollisia. Niin, tämä edellisen on tullut ihan vastaus. Mikä on paras? Mikä oli paras? Tämä oli hieno muista. Työmuisto, paras, mikä sulla on? Keksipä sinulle. Eihän vuorohallinnan päällikällä ole mitään hyviä muistoja. Ellei kerta sitä joku karmea miestä vaivansa, koska rakastaa sitä yli kaiken. Ja sitten se kertoo sen tarinan Tampereen tavatavuudelta. Se kertoo sen minulle sen tarinan. Miksi nyt teki näin, niin mä olin melkein samaa mieltä. Mutta mä en koskaan olisi tehnyt sitä häntäkin vaivalle. En ole tytön paitteni sen jälkeen, mutta me pyydystimme koko päivä häntä. Hän oli kuolemaisillaan tulipuolin katolla monihaltiossa, pistoli vieressä. Herrasmies ei kannu pistolia, mutta roomalaisen tapan tohto laskivan poikkia. Katse kauas taivaan rantaa tähdettynä mietti, että puhumista laittava silloin, kun vielä on hauskaa. Karvea tarina, mutta se oli kaunis tarina, mutta toisaalta se ei ole mikään kaunis tarina. Se on tosi tarina. Mäkin muistan tämän, kun mä säädin sitä rouvaa. Mä haluaisin tietysti miehen elävänä ja viime hetkessä onnistua. No niin, lisää kysymyksiä. Miten näette Venäjän tänä päivänä?
arvotuksellinen. Mitä vaan hoitamaan. Se on hyvin etäinen. Vuorovedossa. Joo. No. Me emme joudu enää osallistumaan. Meillä on niin vähän aikaa jäljellä, että meidän elämämme soluu rauhallisesti loppuun. Meillä on hyvä presidentti, joka osaa sen kanssa keskustella sen toisen kanssa, että mä luotan siihen. Kyllä se siitä. Kyllä se siitä.